ja 90i. Se ei oikein tykkää noista tarvikenauloista, että se löpi kahta kerralla. Ja mietin, että mikä siinä on, että viime vuonna ampuminen onnistui vaan hyvin. Ja sitten muistin, että mehän ammuin ne lyhkäiset naulat tällä vanhalla 350-sillä. Ja nyt tämä ei sitten sytytä eikä ammu, niin piti aukasta, että onko tämä sitten kuinka likaiseksi mennyt. Ja panin tuonne vähän puhdistusainetta tuonne kipinän puolelle, niin katsotaanpa nyt, että lyöpikö se kipinä. Ainakin pyörii. Joo, no kyllä se kipinä lyöp, että kyllä se sen puolesta sytyttää, että onko sitten kaasut mennyt vaan, taikka kaasussa on vika, kun päivästä kyllä kaasussa näkyy olevan, mutta ei vain ala iskettämään, että se käytetty mäntä vielä aukettiin, kyllä mä oon tässä nyt purettu. Otetaanpas mäntä pois, että näkee, että mikä siellä on tilanne. Eihän tää ole pahastikaan likaa, mutta pitääpä tuota kumminkin ottaa, mitä siellä on. Kleaneria vähän sinne pesuksi. Kuituliinaa laittaa tiskiharjan päähän. Pyöritellä sitä, että katsoo, että mitä sieltä lähtee. Sieltä ei kyllä lähtenyt juuri paljon mitään. Viime vuonna purkanut tämän koko virityksen. Ja männän tappi oli kyllä löysä. Tai tappiko iskusi. Löytyi kassaa ja kun se kokkeli noilla paslarilla omilla nauloilla, niin se kyllä ampuu niitä. Ja kokeillaanpa nyt noita Go-Proofin tarvikenauloja. Ampuuko tämä yksitellen vai parina niin kuin tuo I90? Joo, kyllä se yksitellen näkyy niitä nyt ampuvan. Yhden kerran se löi tyhjää, mutta se on tällä naulaimella ollut ennenkin, että se jostakin syystä tulee, että se ei joka kerta lähe, mutta se on aika harvoin.